tämmöiseen paikkaan nyt ollaan tultu ja tästä lähtee sitten semmoinen opastettu kierros. Tuolla on vissiin joka vähän monessa kohtaa niin tämmösiä käytössä. Nyt ei tullut sitä appia otettua, mutta niin käydään nyt katsoa, että minkälainen tää on. Ei muuta kuin lähdetään metsään ja mennään katsoa, mitä kaikkea täältä sitten löytyy. No, toivotaan nyt, ettei ainakaan toi tuu vastaan. Hyvä kävellä tämmöisessä vähän lehdossa. Tällaista polkua täällä Saimaan saaressa kierretään. Välillä on ihan semmoista helppokulkusta, mutta niin täällä sitten on vähän tämmöistä liukkaampaakin, että pitää hiukan varovana olla ja katsoa, että mihinkä täällä astuu. Ja täällä sitten vähän korkeuseroakin löytyy. Sitten on nyt haastavaa on. Tällä polulla sitten hiukan noita jyrkempiäkin mäkiä on. Varovasti pitäisi tässä mennä ja tää polku kiertää nyt koko tän saarin, että tästä on semmonen kilometrin luontopolku tulee. Välillä on ihan hienon näköisiäkin näköaloja täältä löytyy. Ja sitten tää polku on kyllä hyvin merkitty, että ei täällä kyllä eksyyn pääse. Tällaisia tauluja vähän väliä tulee vastaan. Tää on ihan hieno homma. Tässäkin saaressa on nyt jonkun verran korkeuseroa. Tää voi olla kesällä hieno paikka, kun ei tää nyt tekä hassumpi keli, vaikka on syksyä. Kyllä täällä nyt kelpaa käydä. Hiukan rupee tuuli puhaltaa, mutta siinä on nyt Saimaata näkyvissä. Norppaa ei ole kyllä vielä nähty, mutta toivotaan, että nähtäisi. Nyt tää polku lähtee sitten metsän keskelle. Vanhoja kuusikoita. Taas tultiin rantaa. Täällä tää hyvin opastettu polku jatkuu.
tuuli rupee yltyy ja vähän sataa vettä tihuttaa, mutta ei me anneta sen asiaa haitata. Täältä näköjään nyt sitten hiekkarantaakin, että ei kaikki nyt ihan tämmöstä kivikkoa ole. Varmaan kesällä olisi kyllä tosi hienot maisemat täällä. Tossa rannalla, että kun tätä korkeuseroa on jonkun verran. Taas olisi pikku nousu. Tää nyt ei oo paha. Tiheitä on. Tänne täytyisi tulla jonkun harventaa. Jaha, nytten on saari kierretty. Rakennuksia rupee näkyy. Tää nyt oli selkeä polku, mitä kävellä. Oli siinä kaksi semmoista vähän pahempaa paikkaa, missä piti varovasti ensin kiivetä ja sitten alas tulla, mutta niin, kun varovasti menee, niin kyllä tästä polusta selviää. Ja kyllä tämä nyt ihan hieno oli käydä katsomassa. Hieno tämmönen syksyinen ilma, niin mikä ettei täällä luonnossa liikkua. Yksi tikka siinä nähtiin, mutta niin siitä ei saatu kuvaa, että eikä videoa. Niin. Ja oikeastaan tämä saari nyt näyttää, sisäosat näyttää tällaiselle. Ja sitten on niitä korkeuseroja nyt on jonkun verran. Tässä on nyt sitten tätä laituria, missä tultiin, ja täällä nyt vähän näkee näitä rakennuksia, että minkälaista täällä on. Tuolla on sitten kahvila tuolla vähän kauempana. No, onneksi se sääkin nyt vähän salli, ettei nyt. Oli ihan hyvä keli tällekin reissulle. Tämäkin nyt oli yksi kokemus tämäkin. Ihan hieno.